Tervetuloa Tuomaksen musanurkkaan. Tänään musanurkassa opetellaan vähän beatboxausta. Kitaran kielet, hanurin palkeet, basso ja piano, kalimpan alkeet. Tuomaksen musanurkka. Tänään mä en olekaan täällä musanurkassa ihan yksin, vaan mulla on mukana mun hyvä ystävä Janne. Me ollaan Jannen kanssa tehty paljon musiikkia yhdessä ja Jannella on sellainen erityinen taito osata ärsyttävästi kaikki. Ja nyt kun tää beatboxaus ei ole mulle niin tuttu juttu, niin Janne lupautui vähän näyttämään, että miten se homma oikein hoidetaan. Mitä beatboxauksessa kannattaisi ottaa ensimmäisenä huomioon? Se on hyvä muistaa lämmitellä vähän kurkkua erilaisilla äänen avaustekniikoilla sekä juoda paljon vettä. Okei. Ja täällä musanurkassa me ollaan opittu, että kolme tärkeintä rumpua, josta yleensä aina lähdetään liikkeelle, niin ne on pasari, haitsu ja virveli. Eli miten sä, Janne, tekisit semmoisen hyvän pasarisoundin suulla? No, pasarisoundeja on monenlaisia. Ehkä helpoin niistä, mitä voitaisiin nyt harjoitella, on perinteinen P-ääni, eli toinen variaatio sitten on tämmöinen klubibasso, mikä lähtee kurkusta sitten. Mutta mennään nyt tuolla perinteisellä P-äänteellä, eli okei. No, sitten me tarvitaan vielä haitsu. Mites haitsu saadaan? No, haitsuhan tehdään sitten käyttämällä T- ja S-kirjainta. Elikkä ts, kun ne yhdistetään, niin saadaan hyvä haitsu ja siitä voi sitten tehdä kireemmän kuulosen tai aukinaisen kuulosen haitsun ihan niin kuin ts, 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 tekemällä lyhemmän tai sitten ts, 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 pidemmän äänen. Ja näillä kahdella rumullahan voi soittaa jo vaikka Arttu Viskarin Suomen muotoisen pilven alla. Eli soitat niitä vaan vuorotelle. No, sitten otetaan vielä se kolmas tärkeä rumpu eli virveli. Mikäs, Janne, on hyvän virvelisoundin salaisuus? Virvelisoundeja on tosi monenlaisia kanssa ja ehkä perinteisimmät niistä on sitten ns. Tämmönen rimshot, kun sä löyt rummun kapulalla siihen virvelin kulmaan, niin saadaan tämmönen ääni, joka on sitten, ja sitten tämmönen, kun sä pistät kielen sun ylähuulen taakse ja lyöt sieltä alas ja pääset samalla ilmaa ulos. Sitten ehkä helpoin on tehdä haitsu ja virveli samaan aikaan. Se on samanlainen se P-ääne, mikä tehtiin pasarissa, mutta lisäät siihen vähän S-joukkoon, eli ja nyt jos näitä kolmea soittaa peräkkäin, niin tulee se sama helppo diskokomppi, mitä on rummuillakin soitettu. Eli kuunnellaan vielä mallisuoritus Jannelta ja voit, Janne, pistää sinne vähän muutakin maustetta, jos alkaa käydä tylsäksi. Ja jos tää tuntuu vähän vaikealta vielä, niin mäpä opetan musanurkan tavan beatboxata. Eli säännät tässä nyt englanninkielen sanoja. Boots on kengät tai oikeastaan saappaat. Cats on kissat. Ja toi N-kirjain tuolla tarkoittaa ja-sanaa, se on vaan lyhennetty. Eli se on and-sanasta lyhennetty. Ja nyt tässä ekan sanan alku on meidän pasari. Ja loppu on meidän haitsu. TS, niin kuin äsken opittiin. Ja sitten cats-sanan alku on virveli ja loppu on haitsu. Ja sitten tee vielä semmoinen juttu, että jätät sieltä välistä ne kaikki vokaalit pois, niin sitten se alkaa kuulostaa tältä. Putsch, cats, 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 putsch, cats,
Ja jos ottaa nää sinne väleihin vähän enemmän, niin tulee tän kuulonen. Putsank, tsan, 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 putsank, tsan. Eli tulee vähän niinku tommonen takapotkupassu sinne mukaan. No entäs Janne, mites toi crashi saatais tehtyä beatboxamalla? No crashinhän saa sitten sillä, että tekee K ja S käyttäen vähän niin kuin haitsu oli T ja S, niin crashi on sitten K ja S. Suhautus tuollain hampaitten välistä. Muista artikuloida sen K siihen vaan, niin saa sen lyönnin kuulumaan. No entä jos tämmönen 8-osapohjainen komppi on liian helppo, niin pystytkö sit soittamaan vaikka 16-osa komppia? No sen voisi tehdä vaikka näin. Okei, eli näköjään pystyy. No mitkä olisi vielä semmoset sun top 5 äänet, mitä suulla pystyy tekemään ja joita sitten voi ehkä sinne beatboxiinkin ympätä mukaan? Erikoisääniä vai? No okei, tämmösiä pieniä erikoisuuksia, mitä voitte harjoitella sitten omalla ajalla ja miettiä, että miten äänet tehdään. One, two, okei, tämä jakso alkaa loppua. Onko sulla Janne vielä, nyt kun suuri osa Suomen koululaisista käy etäkoulua, niin onko sulla jotain terveisiä vielä heille lähettää? No nyt korona-aikana ainakin se, että pesee käsiään riittävästi ja ettei beatboxaa kenenkään lähellä. Ja harjoitelkaa vaikka beatboxausta tässä, kun teillä sitä aikaa on nyt enemmän. Ja käsienpesuhan löytyy tältä kanavalta hyvä laulukin, että jos et vielä osaa pestä käsiä, niin kuuntelepa se laulu. Nähdään seuraavassa jaksossa. Sen musan.